Oikeesti, on niin tylsää, mitä vois tehdä. Jekku ja Pellakin vaan puhuu. Ei voi edes kallata, kun on niin paljon ihmisiä. Mä kyllä haluan keksiä jotain tekemistä. Hei. Kaikki. Mitä? Mitä keksisit? Lähetäänkö se vaikka kalkuun? Tai ollaanko piilosta? Eihän me voida, kun täällä on just ihmisiä. No, mitä siitä? No, ei voida. No. Hei, mulla on kyllä elämä, mitä voitais tehdä. Mitä? No, vois olla sellaista totuutta tai tehtävää. Mitä se on? No, se on sillä, että joku kysyy mä kysyn esimerkiksi sulta, että totuus vai tehtävä? Mitä mä vastaan? Totuus tai tehtävä? No, mitä on totuus? Totuus on sellainen, että mitä on tällä tavalla kivointa, sit sä vastaat siihen. Sitten jos sä olet tehtävä, niin mä voin vaikka syön nuo omenat tai 5 minuutissa. Mut kun en mä pysty. Niin, mutta semmoista voi kysyä. Hei joo, ollaan totuutta ja tehtävää. Joo, se käy hyvin. Ja ketkä tulee? No, mä voin tulla mukaan, kun ei ole muutakaan. Mä ainakin Vanninkaan voidaan tulla. Niin voidaan. No, mäkin voin tulla, kun ei ole mitään tekemistä. No, mekin voidaan tulla. Eiks niisas? Ha? Joo. Entä työ? Ai mihin? Niin, mihin? No, totuuteen ja tehtävään. No, mennäänkö? Joo, voidaan mennä. Joo, mekin tullaan. Eli kai talassa olevat tulevat. Ja voidaan kysyä kyllä muiltakin, tuleeks ne. Mutta ei hulluja tehtäviä. Joo. Eli moi kaikki, tänään me ollaan totuutta ja tehtävää hevosten ja ponien kanssa. Ja mä haluan kysyä eka sillä mä aloitin tän keksimisen. Et kyllä aloittanut, mä aloitin. No mä kysyin sulta. Ensimmäinen tulee totuus vai tehtävä? No, mä otan tehtävän. No, minä tonne kentällä hyppäämään neste. Mut kun sanotte, ettei mitään hulluja tehtäviä. No ei se olekaan hullu. No on hullu. No, selvä sitten. No, kalkaa vaan tallasta ja me juoksemaan joku lenkki. Vaikka meet juoksemaan tuo pyölit ympälää ja tuut takaisin. Aivan sama. No, joo, tee vaan.
Hyväksyttiinkö? On varmasti hyväksytty. On hyväksytty. Sitten sä saat kysyä. Mä kysyn Bellalta. Miksi sitten kysyn meiltä? Me ollaan kumminkin hevosia isompia. Ei silloin ole väliä. No, mä kysyn siis Bellalta, totuus vai tehtävä? En mä kyllä jaksa nyt mitään tehtävää ottaa. Että mä kysyn totuulen. Kysytään extreemiä. No, mä kysyn vaikka, mikä on huonointa täällä tallilla, täällä Pellan. Vaikka mun nimi on Bella ja mä oon tää nimikko Poni. Vaikka se oli viimeksi sellainen, nyt se on Poni. No siis, en mä tiedä mikä on huonointa. Koko ajan vaihtuu järjestys. Sillä tavalla, että vaihtuu ja... No, silleen. Selvä. Joo, se on huonoita. Nyt mä haluan syödä. Selvä. Sä saat muuten kysyä nyt. Menispä joku tunnille? Niin. No, mä kysyn Fionalta. Totuus vai tehtävä? Multa. No, mä otan totuuden. Ota tehtävä. Vaan nytten. Selvä. No, mä otan totuuden. No, mikä on Felxissä nytten ollut hyvin hyvää tässä? No, se ei ole kalannut niin paljon. Kiitos, en mä jaksa. Mut sä et saa laiska. Mut joo. Se on siinä. On syyttä tehdä. Kysy multa nyt. Mut joo, selvä. No, mä kysyin vaikka nyt Vannilta. Totuus vai tehtävä? Mä otan tehtävään. No, kysytään kalkausjuttua. Cash. No, ei sitten. Tehtävä. No, en mä oikein keksi. Keksiä vois. Minä. Ja minäkin. Minä voin. Mä päätän, että Kapu keksii. Mitä? Minä? Joo, sä oot niin. Tollanen, en mä tiedä, joka kalkaa koko ajan. No, en niin. No. Voisiko kyllä Vanni yhden kellan kalata? Joo. Voisiko kyllä Vanni yhden kellan kalata? Joo, kyllä. Joo, tietty. No. Joo, voi kyllä kalata. No, jos menisit vaikka tonne Paatalliin, tonne missä te asuttekin, tai mäkin asun, niin sinne. Mitä mä siellä teen? No, käyt vaan siellä. Selvä. Miten tää aukeaa? Osit valuvasti. Joo. Olen. Tuossa on ihmisiä.
Pitää olla varovasti. Hei, mitä sä teet? No, me ollaan tehty tää tehtävää, joten mun piti mennä tänne. No, kyllä sä Vanni saat mennä. Mut saanks mäkin tulla? No joo, mut tuu tuohon taloille sitten. Selvä. Mitä siinä kestää? Jep. Älkää ohuttako Vannia. Vanni on vielä pieni. No, niin. Mut mä käyn kyllä nyt nukkuu. Okei. No, me vaan. Selvä. Iso oli sillä ja sillä. Niin. Sitten hitaasti. Ja ei se oo mielonta. Mitä mä muuten täällä teen? Käyn kattoo täältä tälleen. Kuulenko mä askelia? Uskon, että et. Nyt mennäänkö nyt te? Joo. Mennään vaan. Joo. Ne lähti. Onko tuossa jotain? Mitä mä täällä oikein teen? Ei oo mitään tekemistä. No mä menen takaisin, kun ne lähtikin. Hei, moi! Moi! Mitäs Vanni, poika? Mä oon kyllä tyttö. No, ihan sama. Eipä mitään. Mut mun pitää kyllä nyt mennä. Hei, muuten kiitos vahti. Ja tule mun mukaan. No, kun mut on koulutettu vahtimaan tätä. Koulutettu? Mitä se tarkoittaa? Ei mitään, mennään vaan. Selvä. Milloin se Vanni tulee? En mä tiedä. Piip, piip, piip. Moi! Onko se muuten hyväksytty jo? Onneksi sä tulit. Moi, mäkin tulin. Niin tuo on mun uusi ystävä. Ystävä? Tai kaveri tai mitä se nyt tarkoittikaan. No joo. Mitä? Tuliko se jo? Hyvä, sä tulit jo. No, niin tuli, en oo mennyt mihinkään. Sä oot kyllä fiksu. Kiitti vaan. Niin. Miskö jo nukkuu? No ihan sama. Mäkin tuun tänne peliin mukaan. Onko se ihan hyvä? Voinko mä tulla tänne peliin mukaan? Mutta vois hevosta, mutta kyllä sä voit tulla yhden sanomaan. Jes, kiva. Mä oon vaikka tässä. No niin vaan, niin nyt tuut. Etkä enää ikinä saa lähteä. Miten kun saa jäädä muka tähän? Nyt te Vanni tuut. Selvä. Nyt sit kiinni. Nyt mä oon ollut tässä. Joo, saat olla. Kysykää meiltäkin joku. Niin. No, Vanni, sun vuoroksi. Mä kysyn kyllä nytten. Mä haluan kysyä kyllä Pompulalta. Totuus vai tehtävä? En mä mitä tehtäviä halua tehdä, koska ne on kumminkin huonoja. No ei Vanni keksinyt mitään sellaista. No niin muuten ei keksikään. Mutta mä taas silti totuulen. Ei nyt Vanni varmaan totuutta pysty. No selvä sitten tehtävä. No esitä mulle laukka juttu.
Laukka. No se joku koululaukka. No joo, niin. Voin esittää. Paitsi että mun pitää nytten tästä pois mennä, mutta eli laukka tai niinku koululaukka on tällaista. Tää on nyt tällaista pomppuisaa. Sitten pitää kääntyä. Pintila kääntyy on kyllä tässä. Nyt mä teen näin. Oh. Niin, sitten hei, mitä Pompula tekee? Ei Pompula ikinä oo. Pompula. Pompula. Mitä? Ups. Nyt mun on pakko mennä. Eikä se ole läikistä nähnyt yhtään ketään. Minä? Oliks Pompula? Vähän sattuu. Oliks muka Pompula pois? Se on ihan tuossa alassa. En mä muista enää. Mennäänpä tänne. Miksi vahti on tuossa? Kysykää mulle nyt äkkiä. Vahti, nyt teen tänne sitten. Vahti, mene. No, mä kysyn vahtilta. Totuus vai tehtävä? Mä otan totuuden.